Joo, tää näkyy sitten YouTubesta. Voitte käydä, jos olette pikkasen pätkässä, ettei sitten muista aamulla, että mitä helvettiä se Eeva puhuu, niin käytte sitten aamulla kattoon sieltä YouTubesta uudestaan. En muista, että mistä tää näkyy. Se näkyy semmonen kuin eva.hameniemi. Instagramiin tulee linkki. Mitä? Laittaa huppu päähän. Miksi huppu päähän? Ettei sinä näy minä. Et sinä näy, tässä näkyy vaan minä, ei mitään. Mä en ikinä yleisöä näytä näissä. Mutta, lähdetäänkö lennolle? Ja ensinnäkin Keuruu, vanha kotipaikkakunta. Mä oon täällä ollut naimisissa ja asustellut, muuttanut reilu 10 vuotta sitten pois. Niin oli vähän kivaa tulla tavallaan. Tää on mun ensimmäinen pikkujoulukeikka ja mua vähän jänskättää, että yleensähän pikkujoulussa ollaan aika täpäkästi kännissä. Ei vielä. Ette ole vielä? Ei. Ihan hemmetin hyvä. Tiedättekö te, mistä tunnistaa muuten hyvät pikkujoulut? On kännissä. Joo. Plus se, että sit porukasta yksi löytyy aamulla putkasta, yksi on sairaalassa, yksi avioero ja vahinkolapsi on laitettu alulle. Tai teillä on niinku 2 vahinkolasta sitten? Joo. Se on aina, sitten tietää hyvät pikkujoulut. Ja sitten sen firman kaikki käy lokakuussa isyystestissä, kun se sihteeri Sirpan pani perkele joku paksuksi. Ja sitten etsitään syyllinen, että kuka se oli. Koska istutko alas? Ai se olit sinä? Sulla seiso vielä aamulla. Ei hitto. Täällä on tytöt yksi sitten, että jos jäätte muuten ilman, niin tämmönen vapaaehtoinen. Joo, mulla on itsellä aina pikkujoulujen jälkeen sunnuntaina henkinen morkkis ja mä aina mietin, että kehtaanko mä lähteä töihin vai hainko psykologisista syistä sairaslomaa vähintään viikon. Kun sehän on oikeasti myös firman pikkujoulussa semmonen, että sä saat työkavereilta rehellisintä palautetta ikinä. Kun siellähän on tosi moni sellainen, joka ei muuten ota, mutta pikkujouluihin lähdetään niin, että sukkahousut ratkee. Sitten kun se Marja-Leena siinä avautuu, miten paska sä oot, 10 ainakin pyytää palkankorotusta, niin sehän on rehellisempää kuin mikään kehityskeskustelu selvinpäin töissä. Että ne kannattaisi ne firmankin kehityskeskustelut niin käydä pokkana siellä pikkujouluissa, niin kaikki saa sen rehellisen. Niin ja sitten taputellaan Olille, eiks vaan? Sä olet maailman paras työkaveri ikinä. Ja sitten se Martti miettii sunnuntai-aamuna, että ei jumalauta, mä kehuin sen mulkunkin. Mutta ei se mitään, se on rehellistä kuin pienessä sievessä. Sitten tämmöisillä pikkupaikkakunnilla, niin kuin tää Keuruukin, niin se on ihan hemmetin kallista lähteä niitä kavereita hakemaan. Polttoaine on tosi kallista, sit kun haetaan naapurista traktoria 30, körrötellään Jyväskylään hakee joku putkasta, niin ei se oikeasti hauskaa ole. Mutta siinä voi käydä Alkossa sit samalla ja vetää pikkujoulut vol 2. On meillä Alko täälläkin. Ai on! On Alko täälläkin. Aika lähellä. Ja sitten yksi oikeasti mikä on, niin toinen on se, ainakin itsellä, kun teen tosi paljon sosiaalista mediaa, niin pikkujoulujen jälkeen, kun aamulla herätään, aivan jäätävä darra, sä et muista puoliakaan. Sitten sä avaat sen Instagramin. Ja jos sulla on grilli jonossa aamulla 5 ystävien kanssa, näytetään kaikki persikkää ja otetaan hyvä kuva. Sitten kun sä tajuat, että sun puoliso, lapset ja Anoppi on nähnyt sen kuvan. Ja kaikilla on siitä myös kuvakaappaus. Ennen kuin sä kehät Niin se on ihan sama. Se voi siellä olla ja kaikkien puuterin väriset kusitet slogit siellä näkyy sitten. Joo, ja tissit on yksi, kyllä. Näytetäänkö kaikki ne? Sitten on 5 paria lapasia siinä. Mulla on pikkujoulussa ollut, mä huomaan, että täällä on 1 tonttulakki. Ja mäkin lähden aina pikkujouluihin tonttulakki päässä. Mutta mä en ole ikinä tullut vielä kotiin niin, että mulla olisi sitä tonttulakkia enää. Mutta silloin kun mä olin sinkku, niin mulla oli aina joku tonttu vieressä. Parhaimpina pikkujouluina siinä vieressä oli pukki. Ja sillähän haisi sillille parta. Ei. Pervot ei, vaan siellä pikkujoulussa on aina se kalapöytä.
Ja eihän se osaa sitä partaa laittaa sivuun, se on hirveä sillihaju. Ja sittenhän jotain private activitationia on yritetty huonolla menestyksellä, niin ne pukilla aina sitten kun siihen se karvanen perse ja housut polvissa, niin tyhjä kassi vieressä, kun säkit on tyhjennetty. Että ihan oikeesti. No mutta ei siinä mitään. Monihan on pikkujoulusta löytänyt myös kumppani, eiks vaan? Jos ajatellaan, nyt tehdään tämmönen tarina, että sä löydät sieltä pikkujoulusta sen kumppanin, niin seuraavaksihan se pitäisi sitten jossain vaiheessa kevättä niin viedä näytille. Ja mie kun olen kotoisin Sodankylästä, niin mie olen vienyt meidän isälle sitten näytille. Itse asiassa tämän kylän yhden pojan vein sinne ja se oli talvipakkanen ja kylmä. Ja tehän tiedätte, että talvella laitetaan lihat kuivumaan. Mutta miten Etelän varis ymmärtää sen? Että menimme meille. Isä odotti ihan innoissaan, että jes nyt pääsee tonne ulos laittamaan lihat kuivumaan. Ja se sanoi sille minun poikaystävälle, että otappa tosta se hopeahaalari. Tiedättekö 80-luvun se vanha klassikko. Sitten se kuiskasi sille, että kun meet tosta sitten sinne kodinhoitohuoneeseen, niin ota siitä pakkasesta se kossupovari, että vaimo ratsaa minut, mutta sinhun se ei koske. Ei tarvinnut 2 kertaa. Siellä oli kuule 3 vartin kossupullot ja sitten mentiin pesuhuoneeseen, missä ne lihat oli suolavedessä. Otappa tuosta saavinkorvasta kiinni ja kannamma ulos. Sinne ne meni. Etelävarissa oli ihan ihmeessä, että mitä helvettiä me tehdään. Sitten meni yli tunti ja ei hitto, missä ne on. Ne oli aivan veressä. Ne istu siellä lumihangessa, perseet jäätyneenä ja kossupullo oli tyhjä. Me roudattiin ne mun äitipuolen kanssa pesuhuoneeseen ja juuriharjalla pestiin. Tämä oli kevyt versio. Sitten seurasi vielä avioliitto, että se ei säikähtänyt sitä. Sitten toinen kerta oli, sinne piti viedä taas isälle. Ainahan pitää viedä näytille. Ja pikkusisko sitten, että nyt on minun vuoro, minä olen löytänyt miehen ja se oli kesä. Ja ei siinä mitään. Sisko sanoi, että minä en lähde mukaan. No, että nyt lähdemme luostolla rumpupaariin. No nehän meni vävyn kanssa ja sitten kuuluu sieltä, tiedättekö, kun on muuten ihan hiljainen kesäyö, 2-3 promille humalassa olevaa miestä. Sä oot kyllä helvetin hyvä uusi vävy. Sä oot maailman paras appiukko. Sitten eteiseen, hirveä römähys, appiukko könöllää, vävy. Mä en saa kenkiä jalasta, voitko vähän auttaa? Joo, tietenkin. Sitten taas hiljaisuus. Kengät on pois jalasta. Vävy, voitko viedä vessaan, kun mulla tulee oksennus? No ei mitään vessaa. Tiedätte seuraavan äänen. Sitten kuuluu. Vävy, älä veä pönttöä. Hampaat meni. Ai hengälle. Tästäkin seurasi avioliitto. Elikkä siis miettikää oikeasti, kun te viette, tai te olette, jotkut täällä on itsekin appivanhempia, niin se on oikeasti ihan jäätävän kova pala, jos siihen lisätään vielä se alkoholi ensimmäisen kertaan. Se on kovempi kuin pikkujoulu. No ei siinä mitään. Sitten ajatellaan tässä, että se suhde jatkuu ja ostetaan talo. Mekin ostettiin talo ja semmoinen vanha talo, jota piti alkaa sitten remontoimaan. Mä sanon, että me ollaan nyt itse remontoitu 2 vuotta. En ole vieläkään päässyt naimisiin, koska riidellään enemmän kuin ollaan sovussa. Koska siis miehet ei ymmärrä tätä. Naiset ymmärtää varmaan, kun sä 3 tuntia valitset laatan väriä K-raudassa. Tiedättekö, se sävy pitää olla just. Sitten kun sä oot kävelemässä sinne kassalle, ja mies on hikikarpalot valuen siinä vieressä, että nyt maksetaan, niin sit sä oot, ei jumalauta, se oli ihan paskasävy, nyt mennään hakemaan uudestaan. Ja siis mä sanoin, että mun leuvat on ollut niin kovilla, että niin monet pikkusuikkarit on annettu, että menee nämä jutut läpi ihan oikeasti. Sanotaanko, että jos mä alan tekemään kattoremonttia, niin mulla ratkee leuat, kun ei se ihan oikeasti, se on ihan järkyttävää. No sitten toinen tämmöisellä kadulla, missä tapahtuu nyt, että talo myydään nuoremmille ja niitä aletaan remppaamaan, niin kuin meidän koko katu. Niin se, että miten hieno auto,
niin se on, en mie nyt ota mitään, otamme tämän jälkeen, ota hetki. Kun sä alat ostat sen talon, niin siellä on naapureilla niin paskat autot. Niin ei sillä ole mitään väliä, minkälainen auto sulla on, vaan enemmän on väliä sillä, kun aletaan niitä remontteja tekemään, että kenellä on suuri pöytäsaha autotallissa. Munkin mies niin ihan jäätävä pöytäsaha ja ei mitään muuta kuin lauantai-iltaisin saunan jälkeen katsotaan, onko Jaska ja Matti ja Pekka pihalla. Sitten se mun mies menee sinne autotalliin, avaa ne ovet ja semmosia pieniä laudan pätkiä vaan vetelee sillä lailla, että ne naapuriäijät vaan kuulee sen. Ihan oikeesti. Sitten ihan pöytäsaha. Pitää olla Niin se kyllä on. Niin se on. Sitten toinen on ruohonleikkuri. Oh. Joo. Meillä oli tosi hieno ruohonleikkuri, se veti niinkö ite. Niin mä katsoin, että mitä toi naapuriäijä tekee. Se tuli kotiin peräkärryn kanssa ja sillä oli päältä ajettava ja laatikollinen kaljaa. Se katsoi meidän tontille koko ajan, kun se ajeli silleen. Ja mun mies joutui työntämään. Mutta meidän miehellä on se suurin pöytäsaha, että me niinku johdetaan tässä. Meillä on myös porakone, missä on valot ja pakki. Ja niin siis, joo. Sitten yksi, mikä pitää olla isompi kuin naapurilla, vatupassi. Tämä helvetin vatupassi. Meillä on 2-metrinen. Toisin oli meidän pojan Sodankylässä. Ai sielläkin, niin. Mä en tiedä, että mitä asiaa se niinku kompensoi. Ja sit se pitää näyttää. Me rakennettiin se keittiö uutta talo, niin se piti sitä pitkällä aina katsoa, että niin varmaan on. Joo, se on varmaan joku miehisyyden merkki. Älkää välittäkö, me oltiin rempattu yksi huone siinä ja sitten alettiin laittaa tyttärelle tauluja seinään, kun niitä oli semmonen sarja. Ja mun mies oli heti silleen, jumalauta, nyt mä haen sen 2-metrisen vatupassin, nyt mä näytän kuule sulle, miten se toimii. Mä ajattelin, no käypä hakemassa. No siihen veettiin, tiedättekö, kaikki taulut kerralla. Sitten sillä lipee ote, sillä tippu se vatupassi kädestä. Mun mies on kalju, niin aivan jäätävä vekki, tiedättekö, täällä niskassa. Verta tuli pulppusiaan kunnolla. Ja mä olin ihan silleen, että voitko nyt siirtyä helvettiin siitä valkoiselta matolta, kun tahraat sen maton. Se istui siinä lattialla ja itki krokotiilin kyyneleitä, että vatupassi meni rikki. Me ostettiin sille 2,10 metriä, niin se sai isomman tilan. Sitten toinen remonttiin liittyen on me naiset. Tiedättekö, milloin tulee parhaimmat ideat? Perjantai-iltana, kun mies on iltavuorossa ja avaat viinin. Pullo viiniä hetulaan, niin kyllä tulee kuule ideoita. Mäkin olin kotona, mä tiesin, että se tulee 10:30 vasta. Mä muistin, että sen pöytäsahan takana autotallissa on sorkkarauta. Mä kävin sen pikkuviineissäni sieltä hakemassa. Mä en ollut hulamassa. Mulla oli vaan semmonen seitin ohut salonkihiprakka. Kyllä tytöt tietää. Ja se idea. Minä hain sen sorkkaraudan, otin sen viinilasin ja aloin purkamaan yhtä seinää. Mua ei olisi yhtään itkettänyt se, että kun se seinälevy kaatui mun päälle, mulla oli kananmunan kokoinen kuhmu päässä. Mun mies löysi mut itkemästä sen takia, että mä samalla kaadoin sen viimeisen viinilasin. Ainoa. I can feel you. Kyllähän se vituttaa. Kyllä vituutti kuule. Niin, viimeinen viinilasi. Ei siinä... Se on mullakin ollut viimeinen kaljalasi. Niin, mieti miltä olisi. Ei se kuhmu tunnu missään, se paranee. Niin, sitten juodaan jotain vettä. Tai mennään miehen kaapille ja juo Jägermeisteria tai jotain, josta tulee hirveä darra. Mutta toinen oli taas, sit meni pari viikkoa. Ja taas mies iltavuorossa ja minä avaan viinin. Ja mä muistan, että se ei laittanut sitä sorkkarautaa piiloon. Ja siellä 74 rakennetussa talossa, niin tehän tiedätte, miten jäätävästi on koteloitu ne verholaudat. Missä verholauta? Ainoa. Ei siinä mitään. Minä vedin viinit, hain sorkkaraudan,
ja päätin, että tämä verholauta lähtee helvettiin nyt. No, minähän siellä äherrän. Mä voin kertoa, että ihan jäätävillä nauloilla oli. Koko painolla roikuin siellä. Mun mies tulee kotiin, se avaa oven ja se kuulee meidän makkarista ähinää. Se on, mitä helvettiä, onko naapuri Jaska tullut höylään tätä, mutta ei. Se tuli sinne makkariin, mulla on taas se viinilasi siinä kaatuneena ja mä roikun sorkkaraudalla katosta. Hei ihan oikeasti. Tää remppaaminen on niin jäätävän vaikeaa, koska mulla siihen liittyy viini. Ihan aina. Ja lopputulos on katastrofi, jota mun mies sitten, se on edelleen se katto auki siellä mäen makkarissa, koska mun mies oikeasti otti niin ihteensä, että hän ei sitä lähde tekemään. Taputetaan. Ei, te olette hieno yleisö. Arvoisa esiintyjä, No? sä oot Sodankylästä. Tunnat sä Kumpula Hessua? No totta, pituus on joka ikinen. En mie Kumpula-Hessua tunne. No se asuu siinä Saarisen Jaakon naapurissa. Nähdään on Juho. Mie on muuttanut sieltä 19-vuotiaana jo pois. Mie täytän kohta 50. Mie olen paljon nuoremman ja nätimmän näköinen, mitä minun ajokortti kertoo. Ootko nää lähtenyt? Olen minä lähtenyt, kyllä. Ja sitten yksi juttu on tässä tämä, että kun sitä parisuhdetta viedään eteenpäin ja rakennetaan taloa, mennään naimisiin, niin yksi mikä mä oon kaikille ystäville sanon, että muistakaa avioehto. Kyllä. Mun ystäväpiirissä on niin paljon tällä hetkellä sinkkuja. Mä johdan 2 avioerolla, on siellä yhdellä jo 3. Niin muistakaa. Niin yhdellä on 3, mutta sitä ei lasketa, kun se yksi mies kuoli. Että se tavallaan on johdossa, mutta ei kuitenkaan. Me ollaan sanottu tästä lähtien itseämme niin kokemusasiantuntijaksi. No sitä. Avioerossa. Miten mies kynitään niin, että se lähtee pelkällä jenkkikassilla? Meidän lakimies on tällä hetkellä Bahamalla lomalla. Siis oikeasti. Meille kellään on ollut avioehtoa ikinä, niin mä oikeasti sanon, että tehkää se avioehto ajoissa. Kyllä. Ihan. Ootteko te naimisissa? Ollaan. Onko teillä avioehto? On. Minä olen lähtenyt jenkkikassi edellisestä avioliitosta. Pahamalle. Oletko Bahamalle lähdit jenkkikassille? Jenkkikassiin sain sieltä mukaan ja sitten tulin tänne Keuruulle. Sä tulit tänne. Pahaman kautta. Ja Henna kävi hakemaan sen. sä opit virheistä ja nyt teit se avioehdon. Kyllä. Otan osaa. Minä varmaan tein sen avioon. Sinä teit se itse. Elikkä sulla on enemmän rahaa, kun toi oli kynitty. Kun hän meni vaan rikkaisiin naimisiin. Sä menit rikkaisiin naimisiin. No niin, turha Sä! Ei toi ole se huonon näköinen pöönä. Toihan on ihan soiva Ai pelinen se. minä vai hän? Hänhän on kaunis. Niin. Minä olen köyhä. Aina Sinä- soivapeli. Mä oon aivan sanonut. Tuossa on soivapeli. Soiva. Joo, kitara on soiva peli, joo. Kitara, soiva. Se on oivapeli. Oiva peli. Kyllä. Kyllä. Ja kyllä me olemme onnellisesti naimisissa, emme me Olemme tarvitse 15 avioehtoa. vuotta olleet. 15 vuotta jo. Mutta on meillä avioehto. Teillä on avioehto. Kuinka monella muulla on avioehto? Eihän täällä kukaan ole edes Ei täällä naimisissa naimisissa muuta. muita. Tää on niinku tämmönen sinkkuklubi. Onko Kimmo naimisissa? Oikeesti. Ja eläkeläisiä. Sinkkuja ja eläkeläisiä. Elikkä Keuruun pikkujoulussa on ainoastaan sinkkuja ja eläkeläisiä. Ja yksi aviopari, jolla on helvetin tiukka avioehto. Sen jälkeen, koska hän on täällä artistina. Sen takia, sä pääsit siivellä tänne. Joo. Joo. Okei. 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 Et ei se niin rikas, että se olisi omaa lippua on varaa ostaa. Kyllä mekin ollaan naimisissa. Ootteko? Onko teillä avioehto? Helvetin hyvä. Laita soittaa ja sitten jos otat eron, niin mä neuvon. Ei oo rahaakaan, miksi ois? Niin, kun ei oo rahaa edes maksaa sitä avioehtoa. Mutta kun tekin lähette sinne pikkujouluihin sitten, niin laita... Ei jälkeen enää lähetä mitään. Kyllä me lähdetään. Annetaan nyt Eevalle mahdollisuus. Kyllä me lähdetään. Ai lähetä. Annetaan Eevalle mahdollisuus. No mennään sitten. Sitten kun me mennään sinne pikkujouluun, sinne Eikö johon. nyt olla Niin. pikkujoulussa?
Eiks mennyt? Nää on pikkujoulut nyttenkin. Kyllä tää oli mun mielestä, kyllä tässä oli riittävästi pikkujoulua aina kun näiden uhkakuvien kanssa, niin ei uskalla seuraavia enää. Itse olen herännyt pikkujoulujen jälkeen. Mä puhasin ambulanssissa 1,82. Kasvot olivat murtuneet 3 kohdasta ja walk of shame, kun kävelet Jyväskylän sairaala ensiavun läpi naama mustana, niin mä sanoin, että mä olin niin kiitollinen siitä, että siinä mun toppatakissa oli huppu. Walk of shame. Walk of shame. Tiedättekö? Oli se nova. Ei ollut, se oli se vanha. Se oli se vanha. Ajatteletko, olisi minusta uutta hienoa, upeata novaa. Ai ne nätit verkkosukat, jotka on vähän rikkiä. Sieltä täältä ja... En sano kansalaisuutta, miltä näytin sillä hetkellä, mutta... Shame. Jouluaaton aattona sitten leikattiin, ihan nukutuksessa vedettiin nenä paikalle ja helvetin hyvä lääkitys. Se oli, mummo kuoli 2008, niin 10 vuotta aikaisemmin, niin siinä on semmoinen homma, että minä mummon kanssa juttelin siinä sohvalla pienessä lääkityksessä. Kaverille oli samaan aikaan leikattu selkä, sillä oli vielä parempi lääkitys, se kuvitteli olevansa Pohjoisnavalla pilkillä. Sen vaimo sanoi sille, että siirrytkö takaisin sinne sänkyyn. Ei se. Täällä on vähän vanhempia naisiakin, niin mä oon itsekin ajatellut tässä. Ootteko te? Joo. Eli keski-ikäistyvät naiset, niin mä huomasin tässä, että kun ennen jakso, ja miehet kanssa, ennen jakso käytiin festareille, mentiin keskiviikkona, vettiin monen päivän ränni, sunnuntaina oli vielä sunnarit ja maanantaina ilman hikikarpaloa töihin. Nyt sä otat lauantaina lasin viiniä ja sä itket vielä maanantaina. Ihan oikeasti. Ei tuu enää käytyä festareilla, vaan kuukauden kohokohta on joku hemmetin tutkimus. Tiedättekö? Lonkkakuvaus, papakoe, mammografia. Mä kävin just tuossa Paksusuolen tähystyksessä ja mä olin syönyt vahingossa hernekeittoa, niin lääkäri totesi vaan kesken operaatiota, että hirveän voimakkaat ja hyvät suolistoäänet. Sitten Eksän nyksä kävi tuossa lonkkakuvauksessa ja se lääkärille sanoi, että ihan paskana. No sitten enemmän se sinua on jyystänyt näköjään kuin minua, kun mulla on lonkat vielä ihan, ei ole. Sinne Eksän nyksälle se laitettiin ne uudet lonkat. Se on jyystänyt sitä niin paskaksi, että se on tällainen ihan löysät oli tuossa. Se on oikeasti tässä iässä, niin kuukauden kohokohta on joku helvetin papakoe. Mä kävin siellä papakokeessa ja tässä iässä se on ihan sama, kuka siellä kattelee sitä, on muukin kattellut sitä römppää, se on semmoinen vanha kalppuna. Niin ei siinä mitään, niin gynekologi kysyi, että hei, että meillä olisi pari kandia, että saako tulla katsomaan. Mä että kuule, jos joku tässä iässä koskettaa, se on Jumalan lahja, antaa kaikkien tulla. Se viimeinen oli mies, joka tykkäsi miehistä. Mä sain 3 orgasmia ennen kuin se löysi oikean reijän. Mä en tahallakaan kertonut sille, että se on kannaksen väärällä puolella. No niin, nyt taputetaan välillä kaikki. Ja se on muutenkin, kun se aloit siinä sitten puhelimeen aloit puhumaan kesken keikan. Onko se sinun mielestä niin ihan kohteliasta? Miika, lopeta. Onneksi se näkyy tuossa nyt tuossa livessä. Että hirveästi on tämä minun yleisö mukana. Oliko tää oikeasti näin paska ja tylsä, että sä aloit pyytää? Niin oot, niin lopeta se puhelu. Sano, että Siis tiedätkö että mä ymmärrän, että sä olet pettynyt, että Katja ei parempaan pystynyt, se maksaa mulle vielä tästä, niin hän varmaan odotti stripparia. Tiedättekö? Se varmaan Katja, sä oot tilannut aivan väärää tänne. Tu säkään mitään perkele osaa se. Miika olisi halunnut stripparin,
eikä 50 vanhaa paskaa stand-up-koomikkoa. Se on se oma syy, kun istuu tuohon eteen. Kaikkihan Niin. Kaikki on pelastettavissa, niin toivottavasti jutut on ollut hyviä, koska tiedättekö No, mitä? nämä on ihan naurettavia ollut. Toi oli hyvä, koska mä olen osan tästä kertonut ennenkin ja osa on viime yönä käsikirjoitettu ystävän kanssa muutaman viinilasillisen jälkeen. No niin, mutta hienosti menee. Mitä? Kerro vaan. Haluatko sä kertoa sille, että... No mitä vittua? Sä kyllä piristät tätä keikkaa mun mielestä. Pelataan aikaa, niin saadaan tunti menemään nopeasti tälleen. No totta kai. Mistä on maksettu? Ei tunnin päästä Virva maksaa kaiken. Tää on kyllä. Tää on mikä. Nanosekunnissa. Jos mä olisin oikein kunnon ammattilainen, niin mä roustaisin sut kyllä tässä, mutta mä en kehtaa. En mä viitti roustata. Tässä ollaan muuten, tiedätkö, kaikki painimassa tuolla ulkona. Ei oo, se on suutteralla jo suu. Joku tulee vielä vetää sut siltaa siihen, niin ei myö lähetä. No mutta Eikö se kuulu pikkupaikkakunnalla, että No ja pikkujouluihinkin se pikkupainit aina siihen? Elikkä se, joka käy päälle, lähtee nyt sinne putkaan. Sä lähdet paikattavaksi sinne sairaalaan. nyt vielä pitää päättää, että kuka lähtee Kuka- putkaa. Niin, ja nyt kuka ottaa sen avioeron ja kuka pannaan paksuksi? Kukaan ei tästä Minä voi yrittää panna ensin maksuksi tätä, mutta ei Se, mennään kyllä tulla. no jos saat ylävitosen, jos oot hengessä noin mukana, niin yrität panna. Ja se joulu, lähtikö se joulu? Lapsia ei tuu, mutta yritän. Lähtikö joulupukki on menee? Lähtikö se joulupukki vai antaako se sitä keppiä? Tuota ei lähde mihinkään. Meillä tulee joku vahinkolapsia. Tuokaa se vitun polku. Elikkä he yrittää sitä raskautta ja te toteutatte sen niinkö? Meidän pöydässä tulee vahinkolapsia. Teidän pöydässä tulee vahinkolapsia. Eikö niitä siellä jo ole? Mä oon meistä se tuorein. Joo, ja mulla ei ole 2 vahinkolasta. Mitä? Haluatko säkin tulla tänne heittää läppää? Ei Mikaela mene. No niin, annetaan Eevalle. Alkoholi vei nyt miehen tässä vähän sipuraiteen. Mutta minä kiitän teitä tästä ja nyt kaikki lähtee tonne tiskille hakee lisää juotavaa ja mä lähden itse asiassa mun eksälle yöksi. Sen nyksä on siellä viinilasin kanssa, se on ihan maailman paras ystävä mulle, mun eksän nyksä. Niin mä lähden ottaa sen eksän nyksän kanssa viiniä. Mä toivon, että se eksä on jo sammunut, mä en jaksa kuunnella sen juttuja ihan oikeesti. Eksäkö siellä on? Mä menen eksän tykö yöksi oikeesti. No, mä asun niin kaukana nykyään, että en mä vitti yötä vasta ja mieluummin Ai mä otan... jumalauta, mä tekisin ihan kaikkea muuta, mutta... Ei, kun eksän nyksällä on 3... Ei, kun eksän nyksällä on 3 litraa viiniä. Nyt sä ymmärrät mun päätöksen. Joo. Niin. Sä lähet mukaan. Siis mä olisin voinut vastata, että joo, mutta kun tää tulee livenä ja mun oma mies kattoo tuolla, niin kysytkö sitten uudestaan, kun mä oon laittanut tän kiinni, niin Ja varo sä pihalla, että saa turpaa, että... Ei Miika Kakkelta. Ei se pihalla saa turpaa, se lyö Minä vielä. Joko heitetään pihalle tai johonkin muualle. Totta ihan. Ei Miika on meitä. Mutta minä kiitän tästä ja toivottavasti heittäkää nyt hyvät aplodit tonne noin. Kiitoksia. Kiitos tosi paljon. Syvä hiljaisuus. No VP. Mä sanon.